Onkohan ne joskus jossain antiikin Roomassa polttanut ihmisten housut, ne valehtelee, kun on niitä mitään päällä? Kiitäkö ne tulee? Toivotaan. Kuulottaako tuolta maailmalta? Mä vedin The Goldenin. Et sä vetänyt. Maistaa oikein. Et vetänyt. Mä sanoin, että Salaa veti se. Mä vittua. Mä oon ihan vitun tietä jo oikeesti. Eppi laittaa nimeen pois. Tahtaisin... Ei tää voi olla.